Kyllä oikein mukava tunnelma tässä. On. Tässähän vois vaikka savumerkkejä tehdä, jos ois taitavampi. Full health reach. Nice. No huhhuh. Mä nyt uin tähän päälle. Täällä meni äsken jossain jänis. Me tarvitaan toinen. Jätetäänkö me tuo palaamaan tuohon? Jos me etsitään se jänis, niin Etsitään semmonen. jossain täällä peräisessä asti. Täällä jos yksi kans tuolla keskellä peltoa menis taas yksi, mutta... Kasuaalisti vaan juoksinullaan tälle pellolle. Täällä menee jänis. Arvas saanko mä sen ammuttua. Toki. Miten sä sen teit? Ammuin sitä MK HK416. Mihinkähän se meni? Se naamioitu mulle piilo. Siellä. Auto! Tuo auto! Oho! Ajoko? Se ajoi mun yli, en oo väistää sitä. Aha! Kaunista. Hei! Joo, se ei oo se aika. Se vaan jatka matkaa. Soitti nyt. Oliko sulla liivejä? On mulla. Eiku, on. Joo, liivi. Onko sulla lihaa? On, yksi. Mä käyn hakemassa ne. Ui, sieltä tulee toinen auto! Itse asiassa se on se sama auto, mutta se teki tommosen lenki. Nyt lähtee henki. Nice. Ei lähekkää, se ei löytänyt mua. Nyt se tuli luuttaama. Tiedätkö mitä sille tapahtuu? Se on nirri pois. Se rullaa tuolla sun yläpuolella. Yes. Sillä on 2 äijää. Mä en tiedä, pystyykö mä tekemään tätä. Kokeile. Nyt se pysähtyy. Ei pysähtynytkään. Mitähän se suunnittelee? Minä olen kyllä hyvin naamioitunut. Ei se niinku... kyllä menee sun yli vaan tuolla koko ajan. Kun mä menin proneen, ja kun mä menin proneen, mä en ehtinyt ylös, kun se menee niin hitaasti proneen. Se oli sitten siinä, mä en ehtinyt vieriä alta pois. Nyt pysäytti se. Se on ihan paikoilla. Mä en tiedä. Sitten että... Tää on vähän niinku häröä. Niin sanotusti. Oli ihan vörtti kyllä tuo nuotio. CS. Ope klient. Wake up. Minä Ghost kuolen skillit, kun mä tommoseen ammuin. touhuun. Mä ammuin oveen niin ghost skillit. Ei se tainnut kyllä olla se heppu. Näkiköhän se mut? Sitä minä en tiedä. Mä en oikeesti tiedä, että näkikö se mut. Se pyörii mun ympärillä, niinku oikeesti. Hei. Ikävä tapa kuolla.
Eliksen metsästyksessä pellolle auto yli ajamana. Se vaan kävi ajamassa pari kertaa mun ympäri. Mä en tiedä näkikö se mua täältä. Miksi ne pysähtyi tohon? Aika häiritsevä. Kohta laskeutui joku helikopteri tänne pellolle silleen kasuaalisti. Nyt se taisi lähteä pois. Se ajoi mehtää.